kustannustehokasta toimintaa ja asiakasta palvellaan todella hyvin. Me ollaan Seinäjoen Karhuvuoressa ja tää on Karhuvuoren kolmosaluetta, että tänne on kovaa nousemassa omakotitaloja ja tällä hetkellä meillä on käynnissä tässä taustalla niin meidän omakotitaloprojekti. Seinäjoen KTK on toimittanut meille kaikki maa- ja sora-aineksen, mitä tähän asti rakennusprojektin aikana on tarvittu. Siitä täytyykin antaa KTK:lle kiitosta, että kuorma-auto kulkee aamusta iltaan ja jopa viikonloppuisikin, että jos haluaa rakentaa viikonloppuisin ja kaivinkone on tontilla, niin KTK toimittaa myös viikonloppuisin. Ja ilta-aikaankin on otettu soratoimituksia, niin se helpottaa rakentamista, kun ei ole sitten sen virka-ajan puitteissa joudut ainoastaan työskentelemään. Olen ollut tosi tyytyväinen, että silloin kaikki asiat menee hyvin, kun ei rakentajana tarvitse huolehtia siitä, että mitenkä ja kuinka asiat menee, vaan tavallaan KTK toimii siellä kaivinkoneyrittäjän kanssa taustalla ja meidän ei tarvitse siitä huolehtia, vaan maa-aines tuodaan juuri niin kuin on sovittu ja siihen aikaan kun on sovittu ja kaikki on niin kuin valmista. Kaikki viestiliikenne, mitä on KTK:n kanssa käyty, ihan tarjouslaskennasta lähtien niin viimeisimpään laskuun, niin kaikki on sujunut todella hienosti ja ei ole ollut mutkia matkassa. Että asiakkaana on niin kuin helppo olla KTK:n kanssa.